casually. Taas, Harry. Mitenkäs rakeiden keruu edistyy? Oletan, että Fred ja George ovat taas suunnittelemassa jotakin. Kuulin huispausvoitostasi. Hyvää työtä, Harry. Mestaruutta tavoittelemaan, vai mitä? Tulehan ja pois piilostasi. Olet parasta toivoa, etten saa sinua kiinni, säikin pikkuhiippari! Iseeviot peilissä näkyivät Harrin vanhemmat, James ja Lily Potter. Harri tuijotti peiliin aivan kuin toivoen putoavansa lasin läpi vanhempiensa luokse. Hän säikähti kuullessaan äänen takanaan. Harri kääntyi hitaasti ympäri. Olet siis löytänyt Iseeviot peilin ihanuudet, kuten sadat muut ennen sinua, sanoi professori Dumbledore. Hän kertoi Harrylle, että peili näyttää jokaisen siihen katsovan syvimmän ja kipeimmän toiveen. Mutta ei anna sen paremmin tietoa kuin totuuttakaan. Iseeviot peili siirretään pian uuteen paikkaan, Dumbledore jatkoi ja lisäsi vielä, että jos Harry kohtaisi sen uudestaan, hän olisi nyt valmis siihen. Mutta valmis mihin, Harry mietti. Ne korjattaisivat päästä karhuun, Norriska. Lukitsin ainoan uloskäynnin täältä, ettei minulta mene lavoutkin hermot. Pysy täällä ja vaadi kirjastoa, kulta pieni.